Kvarken on uusi suomalainen venemerkki, joka pyrkii maailmanlaajuiseen menestykseen ja tekee sen esittelemällä ensimmäisenä mallina 27. 27:sta on kolme versio, Open, T-top ja sitten uusimpana tämä Cabin, mihin me tutustutaan nyt. Tämä 27 Cabin on toteutettu tämmöisellä niin kuin epäsymmetrisellä kansiratkaisulla, eli tarkoittaa sitä, että tämä hytti on täällä styrpuurin laidassa kiinni ja sitten varsinainen kulkuväylä löytyy sitten tuosta paapuurin laidalta. Nykytullin mukaan tässä on etuavotila, ei ole kuitenkaan semmoinen syvä avotila, vaan tässä on tämmöinen mukava sohva, kolmelle kiistuttava sohva ja silti hyvä kulkuyhteys sitten tuosta sivukantta pitkin teremmälle veneeseen. Se, että sivukansi on tässä tapauksessa käytännössä vain yksi, niin kompensoituu kyllä erinomaisen hyvin sillä, että tämä on todella helppo ja turvallinen kulkea. Jo täällä keulakannella, missä ollaan vähän ylempänä, niin täälläkin on niin kuin hyvä suoja tuosta sivulta päin. Ja sitten kun tullaan pari askelmaa alaspäin, niin sitten aletaan olla jo täällä lähes vyötärön korkeudella laidan sisällä suojassa. 35 senttiä leveä kulkuväylä riittää hyvin kulkea myös, että ei tarvitse vaan askeltaa niin kuin vähän kylki edellä, vaan pystyy kulkemaan tälleen hyvinkin normaalisti. Tämä taka-avotila on suhteellisen kompakti, mutta hyvin kuljettavissa. Moottorin molemmin puolin isot uimatasot, minkä kautta myös on hyvin helppo kulkea veneeseen. Simppeli peräpenkki, minkä alla on tarvittavaa säilytystilaa. Se mikä on kiva, niin se on lokeroitu, että siinä on vähän pienempi lokero esimerkiksi köysille ja muille ja sitten Fenderille omat telineet täällä, mihin ne on hyvä sujauttaa säilöön. Hytti johtaa kaksi kulkuväylää. Täällä molemmat on liukuovia. Täällä sivulla on hyvinkin leveä oviaukko. Se on pikkasen matala, pikkasen siitä joutuu kumartumaan mennessään, mutta leveys riittää hyvin. Sitten peräseinä kokonaan lasia, kolmesta tuommoisesta lohkosta koostuva liukuovi seinä, mistä pääsee kulkemaan hyvin sisään. Siinä on hyvin tilaa. Se mikä kikka tässä on, niin nämä pystyy kaikki kolme lohkoa liikuttamaan kummalle tahansa puolelle. Ja sitten kun siirretään peräsohvan selkänoja tuohon etuasentoon, niin meillä onkin sitten tässä perään auki oleva oleskelutila. Istumapaikkojen hytissä on koko ajan vähintään neljälle, mutta tämän peräpenkin pystyy levittämään kolmen istuttavaksi penkiksi. Täällä on tämmöinen näppärä lisälevy, mikä taitetaan yksinkertaisesti ylös. Se lukittuu siihen paikalle. Siitä tulee lisäpenkki, mihin sitten otetaan istuinpehmuste paikalle. Ja sitten onkin jo kolmen istuttava peräsohma kasassa. Tämä takapenkin alta löytyy kunnollinen säilytystila, missä on aika näppärä tuommoinen erikoissarana, millä pääsee sitten hyvin käsiksi. Siellä on myös päävirta, kytkimet, syvä, hyvä säilytystila. Sivusta myös käyttökelpoinen lokero, säilytystilaa, esiin taittuva jalkatuki. Tästähän saa pienimuotoisen oleskelutilan kääntämällä nämä kuskin ja kartturin penkit ympäri. Ja sitten täältä penkkien alta niin löytyy sitten pieni tämmöinen retkipentteri keitin pesuallas ja vähän laskutilaa. Ohjaamosta löytyy hyvä ajaisanto sekä seisten että istuen. Koelauta on leveä, siihen mahtuu 12 tuumasta näyttöä ja lisäksi vielä Yamahan näyttö tuohon keskelle. Hyvin selkeästi sijoiteltuna kaikki hallintalaitteet ja tosiaan ajoasennossa ei oikeastaan mitään moitittavaa. Näkyvyys on hyvä, iso kattoluukku, avattava sivuikkuna. Mukavat lisät ainakin tälleen kesä lämpimellä. Tämä keulakajutta on varsin käyttökelpoinen yöpymistila. Kahdelle aikuiselle riittävä V-vuode. Ja pieni pukeutumispenkki, mikä helpottaa pukeutumista. Täällä on ihan hyvä istumakorkeus, eli tätä penkkiä pystyy hyödyntämään tämän vuoteen päätyä. Ja sitten on tämmöinen avomallinen WC, missä on kuitenkin kunnon vesi-WC. Se on sähköhuuhtelulla varustettu pesuallas, vähän kaappitilaa, vähän hyllytilaa. Käyttökelpoinen, hyvin toteutettu kokonaisuus. Moottorivalinta on tehty helpoksi. Tarjolla on tasan yksi vaihtoehto, mutta se on Yamahan V6-sarjan huippumalli, eli 300 hevosvoimainen V6 sisäänrakennetulla sähköohjauksella. Eli ohjaustuntuma on sen ansiosta tosi hyvä. Varsin terävä keulainen tuplaporras runko. Halkoo todella mukavasti aaltoja, menee pehmeästi ja kivasti. Hyvin helppo ajettava, ei vaadi juurikaan mitään erityistä trimmaamista, vaan se vene hakee aika hyvin
sen vakaan kulkuasentonsa, missä se sitten kulkee. Huippunopeus tuommoinen vähän reilu 42, 43, 44 solmua, riippuu vähän mihin suuntaan ajaa. Ja näin kulutus siellä 1,6 litran paikkeilla per meripuntin kulma 25 solmun nopeudessa. Eli ihan lukuarvot on ihan kondiksessa.